No näin, siellä menee ulos jo. Ulos jo tuota. Äsken tuossa oli, niin siinä oli purjeet yllällä tuossa laiturissa. Näin nopea se sitä pyörähti. Siellä se on jo menossa. Menossa ulos. No niin, me lähdettiin päiväkävelyllä ja katsellaan tuonne Merivirran rannalle, tuonne Rantatoppilaan satamaan päin. Siellä Hongankylässä onkin tämä Kalipso, joka lähti ulos tuossa hiljattain. Niin. No niin, hienoa, näin. Jaa, Kalipsohan täällä on liikenteessä jo. Kalipso täällä peruuttaa vähän tästä Hongankylästä irti itsensä ja sitten se siitä suunnistaa. Suunnistaako kenties Toppila ylävirta, yläjuoksulle pääsi. Niin, näin täällä Kalipso. Kalipso täällä manoveeraa. Täällä on tämmöiset manoveraukset menossa. Otti itsensä irti tuosta laiturista ja katsotaanpa lähteekö se nytten tuonne yläjuoksulle. Ja kaunilla Kalipso purrellaan tuonne Toppilasaaren rantaa ilmeisesti nytten kiinni sitten. No näin on Toppilassa täällä nyt. Täällä on jo 28. päivä, kun se oli syyskuuta. Ja sievä päivä täällä on. 14 taattaa olla kohta lämmintä. Ja kaunista ja tuuleton, lähes tuuleton päivä. Ja siellä Kalipso purjehtii tuonne yläjuoksua kohti. Siellä on se meidän Tatjana Kresendo ja Oulun laiva ja siellä oli Cassandra ja niin poispäin ja on tuolla mantereen puolella ja sittenkään se menee tämän Kalipso tänne saaren puolelle laituriin. No sielläkin on aluksia. No nyt on mukava, kun Toppilas on aluksia.